Täällä me vietetään talvipäivää Toijalassa vanhassa tapetitehtaassa ja aika paljon ollaan saatu aikaiseksi, tuossa tehty kirjallisia hommia ja muita, mutta eilen illalla oli aivan mielettömän hieno Trevon tulet täällä Toijalassa tuossa Nahkialanjoen päällä. Mun on aina tehnyt mieli kysyä lentokapteenilta, että näkyykö lentokoneeseen Revon tulet. Toivotaan, että semmoinen hetki joskus koittaa, että seuraavan kerran, kun mä hyppään Air Balticin koneeseen tuosta Tampereelta, niin kysäisenpä, jos sattuu olemaan siellä tuttu kapteeni. Oikein ihanaa päivää teille kaikille. Tämmöisiä tuli pohdittua tänään, mutta se on huomenna uusi päivä ja uudet kujet ja katsotaan, mitä sitten keksitään. Hienoa. Moi moi!